Mä sanon Emma Koivisto. Linda Sellström. Tinni. Tinja Riikka. Tuija Hyyrynen. Ei! Okei. Okay. Eli molemmat pakit. Okei. Okay. No mä sanon Linda Sellström. Sitten mä sanon Sanna Talonen. Ja sitten mä sanon Laura Kalmari. Sanna Talonen. Linda Sellström. Laura Ystäväri Kalmari. Linda Sellström. Laura Kalmari. Ja Rantanen. Laura Kalmari. Linda Sellström. Ja Anne Mäkinen. Oh, oikein! Yes! Yes! No mä sanon sen Lindan. No varmaan sit Sellström. Mä heitän tähän Sanna Talosen. Mä veikkaan Adelina Engman. Ois pitänyt vaan sit pysyä Lindassa. Okei. Okay. Miks mä en sanonut Lindaa aina kun pystytään maalin vastaan Lindaa? Mulla on sellainen niinku fiilis, että se on... Mä en tiedä, oon mä keksinyt tän itse, että se oli... Se on joko 8 tai 12. Vai voisiko se olla jo 10 siitä väliltä? Mä sanon 12. Se on kyllä kauan vai? Mä sanoisin... Ei, se on kyllä 6 vuotta. Mä sanoisin, että... Mennos. 3. 6 vuotta. Jee! Yeah. Mun reaktio on aina tehty. 12. 12. Okei. Okay. 12! Onko tää Okei, en mä tiedä sitä alkusanaa, mutta siis se on joku merihirviö. Loch Nessin merihirviö. Siis se Loch Ness. Apua, mä tiedän sen. Se on joku... Onko se joku Loch Ness, joku hirviö? Loch Nessin hirviö! Yes. Yes. Huggis. Mulla tulee vaan mieleen niinku hug. Halata. Anteeksi, mitä? Siis many hugs. Siis niin, paljon haleja. Huggis. Onko se joku torvipiippu, millä soitetaan musiikkiin? Ei mitään tietoa. Mikä Huggis? Skotlantilainen bisse. Oi kauhea. Okei. Okay. Jaha. Okei. Okay. Okei. Okay. Se on tommonen hame, mikä miehillä on kans. Tai en tiedä, onko naisilla sanottu, että miehillä on sellainen hame.
sellainen, se, niiden maa, se, tää on nyt niinku kielimuuri, mut sä tiedät mitä mä tarkoitan. Skotlannin niinku se kansallisasu. Eikö se ole semmonen, ne pukee semmoseen johonkin tähän eteen. Vähän niinku, mä en osaa kuvailla, mut semmonen ruudullinen. Kind of. Se on se miesten hame. Sitten ne on kommandona sen alla. Mä tiedän. Monta pistettä mä sain? Tärkein.